Yes. Eli käydään vähän käytännön anatomiaa läpi ja akateemisesta näkökulmasta ehkä enemmän, mutta käydään alkuun läpi muutama, joka saattaa aiheuttaa päänsärkyä, kun lähdetään opiskelemaan anatomiaa liittyen näihin tukikudoksiin. Ei niinkään tule nyt kysyä tässä suullisesta tentistä todennäköisesti, mutta yleensä noi vähän herättää harmaat hiukset. Tai ainakin itsellä, kun aloitin opinnot tämän puolesta, noi oli vähän silleen, että okei, miten ne oikeastaan eroavat toisistaan. Tuleeko jotain mieleen, että uskaltaisiko joku määritellä jonkun noista, tai mikä niiden tehtävä käytännössä on nivelen, jänteen ja nivelsiteen osalta? Eikö nivel olla just kahden luun välissä? Joo. Jänne kiinnittää lihaksen. Joo. Ja nivelside on siinä ympärillä. Joo, tämä on aika hyvä. Eli nivel itsessään, sehän on suurempi kokonaisuus, että siihen kuuluu jänteitä ja nivelsiteitä. Mutta yksinkertaisimmillaan se on just luu-luusidos, eli kaksi kovaa vastakkain yhdistää toisiinsa. Esimerkiksi polvessa. Meillä on polvinivel. Jänne, eli meidän lihas kiinnittyy jänteen kautta luuhun. Pehmeä, kova, siitä tunnistaa jänteen. Ja nivelside lähtökohtaisesti, se enemmänkin tukee sitä rakennetta. Että me ei mennä mihinkään suuntaan, mihin me ei haluta. Esimerkiksi polven tapauksessa meillä voi olla vaikka sivuside, niin se on nivelsidettä, joka estää käytännössä, ettei meillä polvi taitu suuntaan, johon me ei haluta. Toisaalta se vähän joustaa, ettei se repee suoraan, mutta se kumminkin vastustaa sitä liikettä sinne suuntaan. Ja taas tässäkin on poikkeuksia. Esimerkiksi muistatteko, mikä on patellajänne käytännössä latinaksi? Se olisi niin kuin ligamentum patella, eli nimensä puolesta ligamentti, eli kiinnittäisi kovan kovaa vasten patellan käytännössä. Muistatteko, mihin kohtaan patellajänne kiinnittyy? Joo, eli se olisi niin kuin määritelmältään nivelside, koska oli ligamentti kyseessä, mutta me puhutaan kumminkin patellajänteestä. Miksi me puhutaan patellajänteestä? Se on quadriceps femoris, kun tulee siihen, kaikki tulee kuusihyötyä yhteen, liikutaan niin polvea siinä. Ja patellaan seessä. Joo, tosi hyvä. Eli täältä tulee quadriceps femoris, sen insertio on tibial tuberosityssä, ja mikä oli toinen, sessam loop. Joo. Niin siinä päästään ehkä siihen poikkeuteen just, että se on toiminnaltaan. Hello. Hei. Noin. Saako se semmoinen korjaus, että patellajänne näin suomen puhekielessä koostuu siis kahdesta latinankielisistä termistä, jotka on just se ligamentum patella, joka menee patellasta siihen tibia tuberositakseen, sitten sen lisäksi se quadriceps femoris tendineus quadriceps jotain sinne päin, joka on siis sitä yläosa. Kyllä. Niin sen takia se on. Niin. Joo. Mutta käytännössä sekin, tässä on tarkemmilla kun mennään, niin meillä on reisiluu, meillä on patella. Se meinaat sitä väliin, johon kiinnittyy quadriceps femoris. Sen jälkeen meillä on patella, joka kiinnittyy tähän tibial tuberositiin. Kyllä. Eli sieltä tulee pikkusen se poikkeus sen puolesta, mutta lopultahan se kiinnittyy tänne, että saadaan liike kumminkin aikaiseksi. Niin toiminnaltahan kyseessä on käytännössä jänne, mutta se on myös ligamentti. Sitten jos katsoo sitä niin kuin anatomiaa siellä taustalla. Mutta lähtökohtaisesti tämä oli niin kuin poikkeus vaan. Joo, ei, siis ehdottomasti. Ja tämä toistuu muutamassa tilanteessa, se on nimenomaan silloin, kun meillä on sessam loop kyseessä. Esimerkiksi meillä on pottuvarpaassa kanssa semmoinen, ja siellä näkyy myös tämä poikkeus. Mutta lähtökohtaisesti nivelside vastustaa suuntaa, mihin me ollaan menossa. Jänne mahdollistaa se lihaksen voimantuoto ja liikkeen, ja nivel on niin kuin isompi kokonaisuus. Esimerkiksi luiden välillä, joka koostuu sit monesta eri asioista. Yes. No sit sukelletaan vähän syvemmälle, koska meillä on jänne, sitten meillä on olemassa aponeuroosi, ja sitten meillä on olemassa faskia. Osattaisiko me niistä määritellä jotain? Tai osattaisiko me nimetä esimerkiksi yksittäinen aponeuroosi tai faskia, missä niitä ilmenee? Jänne nyt on aika selkeä, kun me käytiin siellä läpi. Eikö Suomessa ainakin ollut näitä aponeuroosia? Joo, eli jänne voidaan pikkusen kerrata, eli enemmänkin jänne ja aponeuroosi on aika lähellä toisiaan, eli molempien tarkoitus on tuottaa ja välittää voimaa. Se mikä ero niillä on, niin jänne lähtökohtaisesti kiinnittyy pienemmälle alueelle, ja se on enemmänkin narumainen, ei ehkä naru, mutta paksu naru, kun taas aponeuroosi on semmoisen leveällä lihaksen lähtökohtaisesti vähän pidemmälle alalle kiinnittyvä kalvomainen jänne. Et toiminnalla on hyvin samankaltaisia, mutta sitten esim. Pinta-alan puolesta vähän erilaisia.
itsellä tulee ekana mieleen niin kuin vatsaan aponeuroosit, millä ne kiinnittyy sitten. Niin siellä esimerkiksi on vähän kalvomaisempi jänne. Että se ei kiinnity suoraan johonkin tiettyyn kohtaan, vaan vähän leveämmälle alalle. Ja sitten faskia. Tuleeko mieleen jotain elimistöstä faskioita? Se on lihaskalvo. Joo. Eli yksinkertaisimmillaan se on vaan niinku, ei nyt voi sanoa elmukelmu, mutta se on myös elmukelmu niinku lihasten ympärillä. Sillä on aika monta eri toiminta tai niinku tarkoitusta. Mutta sillä on myös poikkeuksia. Esimerkiksi selän puolella meillä on thoracolumbar fascia, joka esimerkiksi toimii myös voimantuotossa. Latissimus dorsi esimerkiksi kiinnittyy siihen. Meidän materiaalissa ei tainnut edes mainita sitä. Mutta on myös poikkeuksia, jossa se osallistuu voimantuottoon, mutta lähtökohtaisesti ei. Sieltä tulee muutama lisää vielä. Jatketaan sen jälkeen eteenpäin. Ja lähdetään itse pihviin. Heräskö noista jotain? Hello. Sori, proppako myös? Ei mitään. Oltiin kyllä oikeasti tietää, että se oli. Niin, oliko se niin aina retinakulmu, joka niin estää niitä jänteitä silleen, että ne pysyy ruussa? Vai että se ei niin pomppaa, jos vaikka flexoi jänteitä että ne pysyy täällä vaikka veteenä? Itse sormeen taso, mä en saa piirtää sormea varmaan. Kokeillaan. Käykää onnettomuus. Ei kokeilla piirtää. Viittasit sormen tasolla, siellä meillä on rengassiteitä itsessään. Et meillä on luu tässä, sen jälkeen meillä on jänne sen alla, niin sen päällä meillä on rengassiteitä, jotka pitää ne paikallaan sormen tasolla. Mä en ole ihan varma, jos mennään niinku tänne niinku kämmenen tasolla, että millä nimikkeellä ne menee siellä. Mutta niinku pulleet on esimerkiksi ainakin sormissa. Eli jos sä koukistat sormea, jos ei meillä olisi sitä rengassidettä täällä, se jännehän tulisi irti tuolta, me ei saataisi koukistettua sormea. Mutta siellä on kyllä noin vastaavat rakenteet, mutta mä en tiedä meneekö ne millä nimellä. Mutta kuulostaa etäisesti tutulta, että retina. Tässä kohtaa meni sen kanaali. Joo. Siis mä voisin vastata lyhyesti, mutta en ole ihan varma tuohon teidän kysymykseen, että kyllä se mun mielestä on näin juuri, että se niitä retinakulmeja, joista on sitten täällä nilkassa kummallakin puolella, mitkä pitää ne mediaalisen ja sitten niin lateraalisen puolen jänteen tästä paikallaan. Ja näin poispäin. Ja sitten tässä sitten naatasnivelkapseleilla, mitkä on se vaikka niin joku, vaikka tää tibialisaattorioida, mutta mä ainakin en tiedä miten sitten, että onko pitääkö se olla just, että siellä on useampi jänne, että se on niinku retinakulmi eikä mikä se on niinku niveltuppi tai siis sellainen, mikä on vaan sit sellainen yksittäinen mörkky. Niin. Et en osaa sanoa, mutta ainakin siis jo niissä anatomian matskuissa just silleen, että retinakulmissa aina yleensä menee useampi. Joo. Tää kävisi järkeä. Hyvä kysymys. Mutta sitten jännetuppi itsessään, niin se on se kalvo käytännössä jänteen ympärillä. Mutta sitten tuo retinakulmin määritelmä. Kuulostaa ainakin hyvältä, mitä pohdittiin. Mennäänpä sitten itse pihviin. Ensimmäiseksi voitaisiin käydä vähän yleisesti niveltyyppejä läpi. Niitä pitäisi olla ainakin 6 kappaletta. Ja sen jälkeen me aletaan kohta yhdistää noita niin kuin meidän elimistöä. Eli jos mä laitan tänne ekana sarananivel esimerkkinä, niin saadaanko me tänne kaikki loput kans? Mitä muita tulee mieleen? Kalvonivel. Yes. Satulanivel. Yes. Tasonivel. Vielä ei saa jatkaa, kun mä en saa kirjoitettua. Tasonivel oli. Ei sieltä tuli joku toinenkin. Satula. Satulanivel. Sitten olisi ainakin yksi vielä. Onko se No sitten tulee kyllä vielä lisää. Joku ellipsi? Joo, se menee käytännössä munaniveleen. Ellipsoidaalinen. Sitten on vielä ainakin yksi. Onko jälkeen vielä niinku? Joo, mä veikkaan, että jälkeennivel ehkä menee tuohon tason, esim. SI-nivelo. Se on kiertänyt. Joo, hyvä. Eikö sitä Tää on- ole moi? Tai mikä se oli se joku? Ei. Nyt ollaan ainakin valtaus 1, 2, 3, 4, 5, 6. Siinä on ainakin valtaus, ellei tuu mieleen vielä jotain. Lähdetään näin liikkeeseen. Onko se rotas nivel? Onko se niinku sama kuin tuo kiertonivel? Se on hyvä kysymys. Suomen kielen vaikea. Kiertonivel ainakin. Mä en osaa suoraan sanoa ratasniveleksi ainakaan mitään. Se on se mikä on siinä
Siinä niinku tuli Atlaksen ja Aksiksen siinä välissä. No sit ainakin menee kiertoniveleen, koska se on myös kiertonivel siinä, missä pronaatio, supinaatio, radio ja ulna välillä on myös kiertonivel. Et sit se menis kans tohon. Laitetaan sinne ratas kysymysmerkkiä. Mihin noista faseteista? Se on ummetus siihen. Se on hyvä kysymys. Se tuli, menettiin käydä myöhemmin, mutta käydään heti sit läpi. Esimerkiksi mihin voisi fasettinivel mennä? Ehkä mistä me löydetään fasettinivel? Ja Se on niitten nikamien välillä. Ja tapahtuuko siellä paljon liikettä? Ei. Jep. Eli se olisi tasonivel esimerkiksi. Et pikkusen mahdollistaa liukumaan, mutta liikettä ei oikeastaan ihan liikaa tapahdu. Hyvä. Me mennään näihin myöhemmin vielä, että me saadaan jokaisen käytännössä vähän niin kuin joku mahdollinen ja käydään vähän läpi. Sitten käydään vielä liikesuunnat läpi ja sitten me lähdetään käymään tätä kroppaa läpi käytännössä. Eli mä laitan tänne nyt ekana vaikka flexion esimerkkinä. Mikäs olisi sille vastaliike? Yes. Mitäs muita liikkeitä löytyy? Rotaatio. Joo, jos me eritellään vielä ne eri suuntiin. Lateraali ja mediaali. Joo. Sirkumduktio. Mä laitan suomen kielellä ainakin tänne sisäkiertoon. Eli mediaalirotaatio. Tai kierto on ehkä parempi ja ulkokierto. Jes, mitäs muita löytyy? Sirkumduktio. Oho, hyvä. Todella suomenkielinen sana. Abduktio ja abduktio. Jes. Mikäs oli paras muistisääntö adduktio ja abduktio eralla? Mikä nyt jotka on niinku add, niin sit se on niinku yhteen. Joo. Ja on erikseen. Okei. Oma muistisääntö viitaten liikunnan yliopiston lehtoriin on, että adduktio on niin D takaisinpäin ja abduktio poispäin. Sitten sillä muistaa myös Pulliselle terveisiä. Mitä muita löytyy? Mitä liikesuuntia? Peukalo oli se joku poppo. Ja sitten Joo. Inversio, eversio. Yes. Näitä pitäisi tulla joku melkein 20 lopulta. Pronaatio ja supinaatio. Joo. Mitäs muita? Radiaali ja pulmari deviaatio. Hyvä. Onko siitä joku elevaatio? On. Ja mikäs, joo. Mitäs muuta vapaan liittyvää liikesuuntaa löytyy? Hyvä. Hyvä. Tämmönen urheilusuorituksesta. Montas näitä nyt on? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 on kaata pois. Kootto, netto, 5, 6, 7, 8. Tuleeko jotain muut mieleen tässä? Onko se dorsi? Joo. Mikäs oli nilkassa dorsiflexiolle vastaliike? Joo, plantarifleksio. Onko nämä selkeitä? Dorsi eli selänpuoleinen ja sitten plantaari eli jalkapohjanpuoleinen. Valmaani. Joo, mutta kun puhutaan silloin kun puhutaan joo, siellä, mutta jos puhutaan nilkasta, niin siellä puhutaan yleensä dorsi ja plantaarifleksio. Joo. Tuleeko mieleen jotain muuta liikesuuntia? Musta tuntuu, että tässä on aika hyvin. Joo. Lähdetään noin liikkeelle ainakin ja pyyhitään tää mun sormit. Mennään saksiliike, niin mikä aletaan? Tullaan sormissa siihen vastaan, mutta siis voidaan toki toi käydä läpi. Saksiliike vai mikä? Joo.
Eli kun me avataan sormet, niin mikäs voisi olla liikesuunta? Abduktio, loitonnus ja sitten lähennys. Abduktio ja adduktio esimerkiksi. Joo, sitten lähdetään hyökkäämään jaloista liikkeelle. Täällä on piirretty hienot jalat ja kädet. Joku taiteilija on ne piirtänyt. Eli jos nimeltä mainitsematta. Jos me lähdetään katsomaan niin kuin jalkapöytää niin kuin täältä ylhäältä alaspäin, niin mihinkäs luuhun me törmätään ekana, eli toi 2. Talus, joo. Ja 1. Yes, mikä olisi 3, joka olisi niin mediaalipuolella. Naviculaari, joo. Voidaan muuten ottaa tähän ottaa pieni, muutama sekunnin tai paussi aina, niin jokainen kerkee vähän käydä päässä kanssa läpi, että muistaako itsekin sen. Ja jos ei muista, niin sitten ehkä kannattaa miettiä, että kirjaako ylös tai jotain, että jääkö joku mieleen. Eli mikä sitten olisi 4, miettii hetken ja sen jälkeen joku sanoo. Joo, yes. Ja sitten meillä on 3 pientä luuta täällä, jotka on piirretty vähän pienemmän. Mä en jaksa numeroida niitä, mutta jos mennään mediaalipuolelle täältä suunnasta, niin mikä tulee ekana? Yes, just näin. Ja ossi toki aina eteen, mutta luista kun puhutaan, niin kaikki varmaan sen osaa sinne laittaa. Ja sitten tulee keskimmäinen ja sit, mikäs on se viimeinen? Joo, eli cuneiforme medialis. Sitten on, mikä on keskimmäinen? Intermedius. Joo, ja sitten tulee lateraalis. Joo. Ja sitten toki meillä on rivistä näitä 1–5. Milläs nimellä noin menee? Joo, metatarsaalit. Ja sitten vastaavasti kädessä olisi metakarppaali. Eli nämä menis 1–5. Ja toki tuolla on varpaissa esimerkiksi meillä on 1 nivel tuolla. Mä en nyt piirrä niitä, koska se näyttää ihan karulta. Niin, mikä olisi tää lähempänä meidän kalkkaneusta oleva luu? Yes, ja vastaava sitten tuolla kauempana onkin sitten distalis. Hyvä. Siinä olisi nilkan luut, ne kannattaa ainakin osaa. Sitten me mennään sen jälkeen nilkan liikkeisiin. Jos me katsotaan niveltyyppejä, niin mikä tulee nilkasta vielä ekana? No voidaan lähteä liikkeelle siitä, että mitä liikesuuntia meidän nilkka pystyy toteuttamaan. Inversio, eversio. Joo. Inversio ja eversio onnistuu ainakin. Onko jollain joku muistisääntö siihen, että miten muistaa kummin päin noin meni? Jalkaterä sisäänpäin, niin olisi inversio ja sitten vastaavasti eversio olisi toiseen suuntaan. Mitenkäs sitten nilkan ojennus ja koukistus, millä nimellä ne meni? Joo. Dorsiflexio olisi, kun meillä tulee jalka tai tulee meidän säärtä kohti, eli ylöspäin, ja lantaarifleksio vastaavasti, kun me mennään päkiöön. Sen lisäksi meidän nilkka kyllä pystyy muihinkin liikkeisiin, abduktio ja adduktio, mutta ehkä ekana tulee mieleen toi ylempi nilkkanivel, joka pystyy lähinnä lantaari- ja dorsiflexioon, mutta meillä on myös se alempi, joka sit pystyy tuottaa lopulta abduktio, adduktio ja inversio, eversio. Niin ylempi nilkkanivelhän se on toi sarananivel itsessään. Et ehkä pysyisin siinä, mutta sitten se alempi siinä, niin sehän mahdollistaa meille myös vähän useampia liikkeitä. Ainakin toi dorsi- ja plantaarifleksio osakkaan ne yhdistää nilkkaa. Sitten mä lunttaan, oliko meillä nilkasta muuta. No sit menee siihen lopputenttiin, mutta ainakin 3 kliinisesti tärkeät ligamenttia. Jos me niinku yleisimmät nilkaligamenttivammat, niin mihinkäs ne liittyy? Joo. Eli just meillä taittuu lateraalipuolen siteet, myönnä inversio. Mikä oli yleisin, mikä repee? FTA. Sitten tulee FC ja FTP. Jos ei tuota järkkää muista, niin se menee aika aakkosjärjestyksessä. Eli FTA, mä muistan A,
sitten on FC, siellä on C, sitten FTP, siellä on P, eli anteriorinen, ja sitten siellä on kalkkaneukseen kiinnittyvä C ja sitten P posteriori. Mutta niitä ei tässä kysytä vielä tästä entissä. Käydään nyt läpi, kun tuli vastaan. Hyvä. Okei, joo. Mitkäs lihakset mahdollistaa ne dorsi- ja plantarifleksia? Mitä tulee ekana mieleen, mitkä ainakin kannattaisi tietää? Mennään vaikka dorsiflexio eka. Tibialis anterior. Ja sitten vastaavasti plantarifleksiossa. Posterior. Soleus ja gastrocnemius. Hyvä. Soleus ja gastrocnemius. Ja mitkä soleus ja gastrocnemius muodostaa yhdessä? Tricepsura. Joo, tricepsura. Just näin. Eli siinä on ehkä ne päävaikuttajat. Toki täällä on myös muita lihaksia, jotka osallistuvat. Losakkaa ainakin ne. Sitten jos me mietitään plantarifleksio istuen versus seisten, niin jos te mietitte anatomiaa gastrocnemiuksen ja soleuksen puolesta, niin miten ne eroavat toisistaan? Voidaan ehkä eka käydä läpi sitä, että okei, no minkä yli soleus kiinnittyy, minkä nivele? Vaan ylemmän nivele. Joo, eli se mahdollistaa plantarifleksioon. Mitenkäs gastrocnemius eroaa, joka on myös plantarifleksioon mahdollistava lihas, niin soleuksesta? Se lähtee remuuden niistä epikondyleista. Yes. Eli poikkeuksena on just se, että se menee 2 nivelen yli. Ja nämä poikkeudet yleensä lihaksissa kannattaa opetella ulkoa, koska ne vähän muuttaa toimintaa. Esimerkiksi jos me mennään istuen tähän toteuttamaan pohjannousu ja meillä olisi tässä painoa, niin kumpi lihas meillä on enemmän aktiivisen? Soleus. Joo, ja uskallatko vastaa miksi? No ei. Joo, uskaltaako joku veikkaa, miksi meillä on soleus aktiivisempana, kun me istutaan ja toteutetaan pohjannousua, versus kun me seistään ja toteutetaan pohjannousua? Ihan se on aina aktiivisempi, mitä pidempänä se on. No silleen pääsäännöllisesti joo. Joo, joo. Anteeksi? Liittyykö se polven flexio-asento siihen? Joo, liittyy. Niin kun se polvi on kolkussa, niin silloin se rajaa sen enemmän sitä gastrocnemiusta pois. Joo, just näin. Eli jos me ajatellaan, että gastrocnemiuksilla on myös toinen rooli, sen lisäksi, että se on plantaarifleksio aiheuttava, niin just kun mainittiin, että se tulee tänne reisiluuhun asti, niin se aiheuttaa polven koukistusta. Mitäs gastrocnemiuksen pituudelle tapahtuu, kun me koukistetaan polvea? Se lyhenee, eikö vaan? Eli jos me mietitään lihaksen toimintaa ylipäätään, niin sehän pystyy vaan lyhentyä silloin, kun se tekee aktiivista työtä. Ja sitten kun se rentoutuu, niin silloinhan se vaan pitenee. Eli jos me mennään istumaan, niin meidän gastrocnemius on jo lähtökohtaisesti vähän lyhyemmässä pituudessa, jolloin se ei pysty tuottamaan niin paljon voimaa istuen versus seisten, jos saatte kiinni. Ja tämä toteutuu tosi monessa eri lihaksessa, joka menee useamman nivelen yli. Eli kun kuntosalilla on istuen plantaarifleksio ja seisten plantaarifleksio, niin kumman te valitsette, jos te saatte valita vain toiseen ja haluaisitte harjoittaa molempia lihaksia? Joo. Ja tämä on tutkimuksissakin todettu, että aktiivisuus on molemmissa yllättävän hyvää, kun me tehdään seisten pohjannousu. Eli istuen lähinnä soleus toimii ja sitten seisten molemmat toimii. Hyvä. Kiinnittyykö se soleus vaan niin sinne tibian posteriooriselle puolelle vai mistä se lähti? Joo, näin mä sanoisin. Joo. Tietääkö joku tarkempaa pistettä? Sillä mä sanoisin, että se on aika proksimaali päässä niin kuin posteriorisella puolella. Joo, just näin. Eli suht ylhäällä, mutta just ei mene toisen nivelen yli. Hyvä. Se oli ehkä semmoinen ensimmäinen poikkeus, joka kannattaa muistaa gastrocnemiuksen osalta. Eli se osallistuu myös polven koukistukseen. Okei, sitten mennään polven tärkeisiin ligamentteihin. Ne oli ainoat ligamentit, mitkä tähän suulliseen tenttiin kannatti opetella. Voidaan vaan luetella ne käytännössä läpi, vaikka mitähän mä pystyn sen edes ilman, että mä sanon niitä ääneen. No mitä jos luetellaan vaan ne ligamentit läpi, käytännössä mitä sieltä löytyy. Jos meillä on polvi, ei tää on kauhean, jos mä lähden piirtää. En lähde piirtää. Millaisia siitä ligamentteja meillä löytyy polvesta? Lasketaanko se meniskus?
Kyllä mä ainakin opettelin se. Joo. Eli meniskus mainittiin ekana. Mikäs sen suomenkielinen nimitys oli? Kieltä. Yes. Ja mikäs sen pääasiallinen tehtävä on? Toimii iskunvaimentimena. Joo, iskuvaimentimena käytännössä. Hyvä. Eli siellä olisi käytännössä 2, että meillähän on molemmin puolin kierukat. Että laskeeko 9 vai 8, niin siinä on ainakin. Mikäs meillä estää polvia menemästä sisäänpäin? Joo. Eli muistatko latinankielisen nimen? Ligamentum collaterale tibialis. Joo. Tai sitten vastaavasti voi laittaa medialis-sanan kanssa sinne. Molemmat kyllä käy. Ja sitten taas toisella puolella on lateraalis. Hyvä. Siinä olisi jo 3 tai 4 rakennetta, mitä se laskeekaan. Sitten meillä on vielä ristisiteet, etummainen ja takimmainen ristiside. Muistaako joku ne latinaksi vielä? Joo. Ja ligamentum vielä siihen eteen nyt just näin. Että meillä on ACL ja PCL siellä. Ja sitten meillä oli edessä ligamentum patellae, joka kiinnittyy. No se ainakin kannattaa osaa tibian puolelta, mikä se oli kohta, mihin se kiinnittyy. Joo, just näin. Ja ainakin Sami tykkäsi yhdestä kiinnityskohdasta, johon kiinnittyy 3 eri lihasta sen vierellä. Yes. Ja käydään ne lihakset vähän myöhemmin läpi, että mitä siellä on. Mutta siinä on ainakin 2 kiinnityskohtaa, jotka kannattaa muistaa tentin puolesta säädestää. Siinä taisi olla polven kaikki tärkeimmät ligamentit, mitkä kannattaa muistaa. Ja toki vähän ymmärtää, että missä ne työskentelee. No sitten päästään itse pihviin, polviniveltä ojentaviin lihaksiin ja poikkeuksiin. Mikäs oli se valtava lihas tässä edessä kokonaisuutena? Jep, ja montas päätä sillä on? 4 päätä. Ja mitäs poikkeuksia sieltä löytyy nelipäisen reisilihaksen päistä, jos mietitään taas, että miten ne niveltyy? Siellä on taas yksi poikkeus, joka menee 2 nivelen yli, joka kannattaa opetella. Joo. Joo. Muistatko, miten se kiinni tai mistä se lähti? Muistaako joku, mistä? Spina iliaca anteriorus. Joo, just näin. Eli siitä alemmasta kyhmistä iliakassa. Ja se, jos se kiinnittyy lonkan ja polven yli, niin mihinkäs 2 toimintoon se osallistuu? Nivelten osalta. Joo, just näin. Polven ekstensio, polven ojennus ja lonkan koukistus. Ja mitenkäs 3 muuta päätä? Milläs nimellä ne menee? Jos mennään täältä puolelta eka. Yes. Ja rectus femoriksen alapuolella, mikä menee? Joo, vastus intermedius kyllä, ja sitten jää viimeiseksi vastus lateralis, mahtavaa. Ja ne onnistuu pelkästään polvenojennukseen taas. Alright. Käydään sitten takaketju läpi ja sen jälkeen aletaan miettiä noita poikkeuksia taas vähän enemmän. Puhutaan kansankielellä hamstring-lihaksista, joka tarkoittaa mitä kaikkia lihaksia. Joo, mä kuulin lonkan koukista. Polven koukista, joo kyllä. Ja jos me lähdetään luettelemaan niitä, niin mitä sieltä löytyy? Biceps femoris, joo, nimensä mukaisesti sieltä löytyy 2 päätä, josta kannattaa opetella se poikkeus, koska toinen niveltyy taas 2 yli. Mitenkäs ne, muistaako joku, mistä pidempi pää menee? Joo. Tuberiskiasta tulee pidempi pää, eli se menee kans lonkkanivelen yli, mutta se menee myös polvitaipeen yli. Eli siinäkin pitää vähän miettiä toiminnan näkökulmasta, että milloin se pääsee toimimaan ja milloin ei. Ja sitten lyhyt pää taas itsessään linea asperasta kiinnittyy kans polvitaipeen läpi. Että se vaan pelkästään koukistaa polvea itsessään. Mikäs biceps femoriksen lisäksi löytyy 2 lihasta vielä? Semitendinosus, joo. Ja kurssin tavoitteena oli vähän topografiaymmärrys kanssa, eli miten ne on syvyyden puolesta, kummin päin menee semimembranosus ja semitendinosus.
kumpi on pinnallisempi ja kumpi on syvempi. Se minut on päällä. Joo, hyvä. Ja no nyt palataan siihen pes anserinnukseen, joka oli siellä säären puolella tibia tuberositin vieressä. Mitkäs 3 lihasta sinne kiinnittyy? Tää voi olla ihan hyvä todennäköinen tenttikysymys, jos jotain kysytään. Se on ainakin sattumus. Joo. Gracilis. Joo. Ja oliko semitendinosus vai toismustaan? Semitendinosus mä sanoisin jo. Eli nämä 3 lihasta. Ja no gracilis ei ole niin tärkeä lihas, osallistuu toki lähennykseen. Sartoris on tosi pieni lihas. Mutta jos ymmärtää taas miten lihas toimii, niin sehän kiinnittyy täältä korkeammasta iliakspainesta sinne pes anserinnukseen. Jos tää lyhenee, niin silloinhan meillä esimerkiksi tapahtuu sitä kiertoa. Et jos osaa noita kiinnityskohtia, niin sieltähän ne funktiot kanssa löytyy. Okei, no sitten mennään takareiteen vähän tarkemmin. Jos me ajatellaan suorin jaloin maastavetoa, niin miksi tuolla voi kuulla semmoisen väitteen, että suorin jaloin maastaveto hyödyntää paljon enemmän takareittä kuin normimaastaveto? Jos mietitään taas anatomiaa, niin miten pyrkisitte selittämään koska toi väite pitää siis paikkaansa, semmoinen vinkki. Eikö se kun ne on pidempänä ne lihakset siinä, kun ollaan suoritella, niin ne sillä polveen koukussa? Joo, eli taas palataan siihen, että kun me muistetaan, että biceps femoriksen pitkä pää, niin no me ei ole käytykään läpi, että mistä toi lähtee toi semitendinosus ja semimembranosus. Joo, just näin. Eli nekin tulee täältä lonkkanivelen yli, mutta myös polvinivelen yli. Eli käytännössä biceps femoriksen ainut, tai biceps femoriksen se lyhyt pää ainut, joka menee pelkästään polvinivelen yli ja toimii pelkästään polven koukistuksessa. Ja kaikki muut menee molempien nivelien yli. Niin jos meillä on suorin jaloin tilanne, niin meillähän on takareiden lihaksista kaikki muut paitsi se lyhyt pää tosi pitkänä. Jolloin jos me silloin tehdään maastavetoa, niin silloinhan me saadaan takareittä työskentelee paljon enemmän kuin jos meillä on ei normaali maastaveto, jossa me samanaikaisesti joudutaan polvea ojentaa, niin eihän me silloin voida polven koukistajia käyttää läheskään niin aktiivisesti. Niin se käytännössä selittää taas sitä eroa, miksi esimerkiksi suorin jaloin maastaveto on takareidelle paljon parempi kuin normaali maastaveto. Siinä yksi käytännön esimerkki siihen liittyen. Polviniveltä ojentavista lihaksista. No rectus femoriksen kun muistaa, niin siitä osaa käytännössä ne kaikki. Että se osallistuu myös lonkan koukistukseen. Sitten tulee lonkkaniveltä ojentavia lihaksia. Mitäs sinne liittyy? Mikä tulee ekana mieleen? Kaikista vahvin. Joo. Ja siitä ainakin insertio, jos miettii, niin mihinkäs se kiinnittyy täällä lateraalipuolella jalkaa. Joo, IT-tract niin kuin englanniksi, tractus iliotibialis taitaa olla latinan puolelta. Kiinnittyy, se on vahvin lonkaojentaja. Mitäs muita lonkaojentajia meillä on? Osalla on käyty toki läpi jo. Joo, että kaikki, jotka menee sen lonkan yli, eli kaikki muut paitsi biceps femoriksen lyhyt pää, niin osallistuu myös lonkaojennukseen. Hyvä. Siinä on ehkä lonkaojennuksen kannalta keskeisimmät. No sittenhän meillä on pakaralihaksia 3, niin käydään nyt vaikka gluteus medius, miksi se ehkä kannattaa osata ymmärtää, mikä sen tehtävä on lonkkanivelen liikkeiden osalta. Tekee mediaalirotaatioon. Joo. Eikö sillä ole tosi tärkeä kävelyssä? Joo, nyt on mitä haen takaa. Mikäs on se toinen liikesuunta? Jos mä oon näin ja mulla pysyy lantio tasaisena, niin mun gluteus medius tekee jotain. Tasapaino. Joo, mutta liikesuunnan puolesta, miten se mahdollistaa tasapaino? Mihin suuntaan se tuottaa voimaa? Tai mihin suuntaan se liikuttaa niveltä? Alaspäin. Tai se niin lantio edetään. Joo, kyllä. Ja jos katsotaan täältä liikesuuntiin, niin mikäs me otettaisiin täältä? Jos ruletin puolesta pitäisi valita, niin abduktori, joo, just näin. Eli sittenhän meidän lantio romahtaa siihen kokonaan. Eli se on tosi vahva abduktori tuolla lonkkanivelessä. Se kannattaa ainakin muistaa gluteus mediuksesta. Hyvä. Pes
Panzericus me käytiin läpi, Tuberostas tibiaa me käytiin läpi. No linea aspera ei ollut niin tärkeä, mutta sekin on, missä linea aspera oli, jos mietitään femuri eli reisiluuta. Muistaako joku? Ja se on just täällä niin takapuolella reisiluuta, että siellä lähtee muutama liha, se taitaa kiinnittyäkin. Mutta esimerkiksi toi Biceps femoriksen se lyhyt pää esimerkiksi lähtee. Et siinä ei ole niin olennainen rakenne, mutta sekin voi olla, että saatetaan kysyä. No sitten päästään mielenkiintoisempiin ehkä omasta mielestä. Eli tullaan vähän ei hetkonen, lonkan koukista ei meillä ole vielä käyty läpi. Ne pitää käydä. Mikäs siellä on? Iliopsoas, joo. Ja sitten se jakautuu kahteen osaan. Toinen lähtee täältä harjusta ja toinen lähtee käytännössä tuolta Lannerangan nikamista. Moro. Ja jos mietitään taas topografiaa, niin kumpi lähtee täältä ylempää Lannen nikamista ja kumpi lähtee niin täältä Suojeluun harjusta. Joo. Siinä oli iso tai tärkeimmät lonkan koukistajat. No sit jos me mietitään lonkkaa, niin niveltyyppihan on pallonivel. Eli olisi hyvä ymmärtää jokainen liikesuunta, mihin lonkka pystyy, ja osaat ainakin nimeä yksi lihas sieltä. Niin sit sanoisin, että on ihan ok ymmärrys jo ylipäätään niin sen nivelen toiminnasta. Eli sitten meidän pitäisi lähteä liikkeelle. Me ollaan käydään kertauksena, me ei käydä kertaa, kyllä kaikki osaa nämä, mitkä me ollaan käyty läpi. Eli se pystyy flexioon, lonkan flexio, mikä on, no käydään nyt, tässä on tulee samalla. Yksi lihas, ja extensio. Joo, sisäkierto, eli mediaalirotaatio. Vaikka sartorius ei ehkä ole se oleellisin, mutta esimerkiksi sit ulkokiertoa. Kumpaankas suuntaan gluteus medius kiersi. Mä en sano lonkalta sisäkiertoa, mutta voin olla väärässä. Ja ulkokiertoa ainakin sieltä tulee ne obturaattorit ja sitten gemellit ja piriformikset, ne on ainakin ulkokiertäjiä. Mutta gluteus medius, mä en nyt muista, hetkonen, mistä se kiinnittyy? Se kiinnittyy tuolta käytännössä suoliluusta, mutta kiinnittyykö se femurissa? Mikä sen insertiopaikka, muistaako? Anteeksi? Trochanter major. Joo, jos mietitään femuriin, niin missä trochanter major, onko se millä puolella? Ulkopuolella. Joo. Ja jos se kiinnittyy, niin se kävisi järkeä, että se olisi, jos se tulee täältä niin kuin takapuolelta. Luulisin, että se tulee takapuolelta. Joo. Se voi varmistaa, oliko se ulkomainen sisäkiertäjä, mutta ainakin löytyy ne syvemmät ulkokiertäjät. Siis yritätkö kalastella meiltä vai eikö sä muista? Mä en itse muista. Siis ne pienet gluteusjakset, ne tekee mediaalirotaatio ja ulkokiertoa tekee maksimus. Joo, no niin. Eli aikaisemmin tuli jo sisäkierto. Ja sitten ulkokiertäjiin, toki sieltä tuli isompi, mutta myös ne syvemmät ulkokiertäjät itsessään. Oliko se silleen, että kun siinä havaittiin, että se murtu se kaula täältä näin, että se kääntyi ulkokiertoa se jalka ei käänty? Oliko se niinku se psoas, mikä sen käänsi, eikö se tullut vähän silleen? En osaa kommentoida ehkä. Joo, ei kun se oli se joku esimerkki. Joo. Joo. Koska siinä on niinku se suuri jännitys siinä, kun se on pitkänä koko ajan. Hyvä. Sitten lonkkanivelen adduktio, mikä olisi vahvin lihas, joka osallistuu lonkkanivelen adduktioon. Mahdollisuuksia adductor magnus, brevis longus, gracilis, pectoneus. Mikä tuli? Tämä oli mun mielestä hyvä huolto sen puolesta, että muistaakseni se oli kliinisesti ehkä merkittävin lähenteistä, että siellä taisi olla jotain vammoja enemmän. Mutta adductor magnus on huomattavasti vahvempi, mutta sitten taas kliiniseltä puolta en ole varma, että tapahtuu sillä ihan liikaa. Jos miettii voimantuottoa, niin adductor magnus on kaikista paras. Ja siellä on kans ihan mielenkiintoinen on se, että se on myös päävaikuttajalihas esimerkiksi lantio-ojennuksessa. Esimerkiksi kun tehdään takakyykkyyn, niin adductor magnus on tosi iso päävaikuttajalihas esimerkiksi lantio-ojennuksessa myös. Abduktio, joku lihas, ollaan käyty läpi.
Joo, tai medius esimerkiksi. Ja noihin se ei pysty. No sit me ollaankin käyty kaikki esimerkiksi lonkkanivelen puolesta. Hyvä. Sen jälkeen mennään vatsalihaksiin. Mitäs meiltä löytyy vatsalihasten puolelta? Mitä muistetaan? Ne 4 eri kannattaisi muistaa. Ja myös ehkä se syvyys. Rectus abdominis. Joo. Mitenkäs, muistatko mikä sen pääasiallinen funktio oli? Ja miten se menee täällä? Oli se pinnallinen suoraus. Joo. Se olisi tämä, joka mahdollistaa meidän sixpackin itsessään vartalon koukistusta toteuttaa. Eli selkärangan fleksiot. Mitäs muita vatsalihaksia meiltä löytyy? Joo, eli obliquus externus ja internus abdominis nimen puolesta ehkä osaa päätellä, että miten ne menee topografian puolesta. Externus on vähän ulompana kuin internus. Mikäs funktio niillä on, jos muistatte? Kiertoliike. Joo, eli jos... Se on silleen, että alempi ja sisempi niin tekee eri tehtäviä. Joo. Päällempi ja sisempi tekee käytännössä eri tehtäviä just eri puolella. Pitää paikassa. Mihinkäs se perustuu? Osaatko sanoa? Lihaksen kiinnitys. Joo, että taas jos me katsotaan niitä lihassyitä, miten vinot vatsalihakset menee, niin ulompanahan meillä näkyy tämmönen V, ulommista vatsalihakset, jos meillä ei ole tarpeeksi rasvaa, niin vastaavasti sisemmät menee toistepäin, että se V on käytännössä väärinpäin. Ja se selittää sitä, miksi käytännössä ulommat vinot vatsalihakset käytännössä kiertää toista puolta ja vastaavasti sisemmät kiertää sitä samaa puolta, kun katsoo niitä orikoita ja insertioita. Eli käytännössä toimii selkärangan kierros. Sen lisäksi taisi olla materiaalisesti myös vartalon fleksio, mutta kyllä ne pääasiallisesti on kyllä selkärangan kiertäjiä. Sitten meillä on vielä yksi vatsalihas ainakin, joka kannattaisi osaa. Joo. Transversus abdominis. Yes, mikä olisi transversus abdominiksen tärkein funktio? No tässä oli ainakin luentomateriaalissa, mä olin vähän eri mieltä, mutta saa olla myös mun kanssa eri mieltä, mutta lähtökohtaisesti transversus abdominiksen lihassyythän menee poikittain. Ja siellä oli luentodiassa mainittu, että se osallistuisi vartalon koukistukseen, joka lähtökohtaisesti on aika vaikeaa tai ainakin tosi minimaalista. Et enemmänkin se osallistuu niinku sisäelinten suojaamiseen, mutta samalla vatsaontalon paineen muodostamiseen esimerkiksi. Materiaalien puolesta voitte vastaa myös vartalon fleksio, mutta en itse, tai se, jos miettii lihaksen toimintaa, sehän pystyy vaan käytännössä lyhenee siinä suunnassa, missä ne syyt menee, niin se ei hirveästi pysty osallistumaan käytännössä vartalon koukistukseen. Et se enemmänkin luo meillä vatsaontalon painetta, joka esimerkiksi maastavedossa selittää sitä, miksi me pystytään ylläpitämään meidän asentoa aika hyvin ja helpottaa selän toimintaa. Voidaan tää nopeasti käydä ennen kuin me mennään selkälihaksiin enemmän. Jos mietitään maastavetoa, niin mikä olisi se meidän lihas, joka ylläpitää meidän seläasentoa suhteellisen neutraalina? Eli on käytännössä päävaikuttajalihaksiin myös. Eli jos ei se olisi toiminnassa, niin tapahtuisi näin. Erector spinae. Joo, erector spinae, eli se käytännössä meidän vahvin selän ojentajalihas. No jos me ajatellaan, että esimerkiksi rectus abdominis on se vastavaikuttaja, eli aiheuttaa vartalon koukistusta, niin miksi väite siitä, että jos me pystytään vatsalihaksilla, jos meillä on vahvat vatsalihakset, niin se vähentää meidän seläojentajien työskentelyä maastavedossa? Osaisiko joku selittää sitä, että miksi näin on? Jos kumminkin me haluttaisiin selän ojentajille tehdä työtä, että meidän vartalo ei kippaisi, niin miksi me pystytään kumminkin vahvoilla vatsalihaksilla ylläpitää sitä asentoa ja vähentää seläojentajien työtä? No, siinä on ajatuksena just tämä, että tämmöinen niin kutsuttu valsalva-ilmiö, eli jos me hengitetään sisään ja pidetään tuo kurkun kanssa kiinni, meillä on tosi paljon ilmaa täällä, jos me samanaikaisesti jännitetään meidän vatsalihaksia, muun muassa transversus abdominis, mutta myös muut vatsalihakset, niin silloin me saadaan tuotettua suurempi paine meidän vatsaonteloon, joka muodostaa ikään kuin ilmapallon. Jos meillä on tuossa selkäranka, se muodostaa tämmöisen ilmapallon sinne, ja kun me täältä tuotetaan voimaa, niin tämä ilmapallo, joka on niin kuin meidän vatsaontelo sun muut,
niin se vastustaa sitä, että meidän selkäranka ei pääse kaarelle, jolloin meidän seläojentajien työskentely, jotka tuottaisi tuohon suuntaan voimaa, niin vähenee. Se käytännössä selittää sitä esimerkiksi, miksi vatsalihasten avulla me saadaan ylläpidettyä sitä asentoa maastovedoissa. Oliko ne syvimmällä niin ne poikittaiset vatsalihakset? Joo. Ja sitten tulee se vinot, sisemmät vinotulemmat ja rectus abdominis. Ja linea alba menee tässä keskellä. Ja sitten mä en tiedä, aika monessa diassa puhuttiin rektustupesta, joka saattaa hämmentää aika paljon. Selvittikö kukaan, että mikä se on? Joo. Se on esimerkiksi myös, kun puhuttiin alussa näistä aponeurooseista, jolla nuo vatsalihakset kiinnittyy, kun nehän on tosi leveitä, valtaosa niistä. Että ne oli kalvomaisia jänteitä. Nämä itsessään kokonaisuutena muodostaa esimerkiksi se rektustupe, se rectus abdominiksen ympärillä. Ei tarvitse mennä siihen sen pidemmin. Mä vaan katsoin, että se oli hirveän useasti mainittu siellä, mutta sitä ei ollut selitetty ollenkaan, että mikä ihme se rektustupe oikeastaan on. Eli vielä kertauksena. Transversus abdominis, enemmän vatsaontelon painetta ja suojaa. Sitten meillä on sisemmät vinot vatsalihakset, obliqu internus abdominis, joka on V käytännössä väärinpäin. Sitten on ulommat vinot vatsalihakset V oikeinpäin. Ja sitten meillä on vielä rectus abdominis, joka kiinnittyy täältä. Mikäs täällä on sen kiinnityskohtana itse asiassa, sitä me ei ole käyty läpi. Joo, ja. Yes, mahtavaa. Sitten selkärangan liikesuuntia lisää. Ja sieltäkin ehkä osaisin yhden lihaksen per niin kuin liikesuunta, jos haluaa kokonaisuuksia ymmärtää. Okei, me ollaan käyty flexio, me ollaan käyty extensio, eli rectus abdominis, erector spinae. Mihinkäs muuhun liikkeeseen eikö me ollaan käyty kierto kanssa. Eli vinot vatsalihakset pystyy kiertoon, mihinkäs muuhun suuntaan meidän selkäranka pystyy. Ja me pystytään taivuttaa meidän selkärankaa molemmille puolille. Löytyisikö joku lihas muistista, mikä mahdollistaisi tämän liikkeen? Joo, itsellä tulee quadratus lumborum ekana mieleen. Mutta kunhan tuolta löytyy yksittäinen lihas, jonka osaa ehkä mainita, niin sitten alkaisi olla aika hyvä niin kuin hallinta sen puolesta. Ei tarvitse kaikkia osata, kunhan löytyy joku, mikä siihen osallistuu. Täällä puhutaan, että mistä quadratus lumborum kiinnittyy, niin sehän kiinnittyy tästä meidän alimmasta kylkiluusta. Ja sitten se kiinnittyy, mä en ole ihan varma mikä sen toinen kiinnityskohta on täällä. Mutta se kun lyhenee käytännössä täällä, vähän väärin näyttää, että täällä se on enemmän tällä puolella, niin silloinhan me saadaan taivutettua meidän selkään. Sen jälkeen. Oliko kun oli se, mikä oli niin tuossa selkäkipeä, se oli lihasperäinen, niin se oli, että se on niin noiden nuoli, se on niin lumpako. Niin onko se niin tuohon lihakseen? Onko se vain samanlainen? Ainakin quadratus lumborum on aika usein semmoinen, joka on niin kuin syynä, mutta mä en tiedä liittyykö se suoraan nyt tähän ongelmaan suoraan. Mutta se ainakin on huomannut itse, kun on niin kuin valmennushommia tehnyt, niin tuon vahvistaminen on edesauttanut ainakin joillain niin kuin alaselkävaivoihin. Mutta en osaa suoraan yhdistää tuohon. Osaako joku muu? Ei. No, tarkistetaan. Voi olla tai olla olematta. Mutta se on ainakin niin kuin alaselkävaivoissa yksi, joka saattaa olla mahdollinen tekijä. No sitten jos me jatketaan ylöspäin vatsalihaksista, niin sitten sieltä tulee meidän rintalihakset. Sieltä pienempi ja isompi pectoralis major, pectoralis minor. Pectoralis minor ei ole hirveän, perusana ainakin, että turha lihas, mutta siis osallistuu lavan liikuttamiseen pikkusen. Ei nyt tarvitse sitä muistaa ehkä ulkoa, mutta se taisi kiinnittyä tonne korppilisäkkeeseen ja sitä kautta liikuttaa lapaa, vaikka se onkin etupuolella. Ainut lihas käytännössä, joka on meidän etupuolella, joka liikuttaa lapaa. Et se on, jos jotain siitä haluaa muistaa, niin ehkä se. Sitten taas pectoralis major, siitä kannattaa osata sen kiinnityskohta, mihinkä se kiinnittyy meillä. No melkein näytin se itsessään, mutta se kannattaa ainakin muistaa, mikä se insertiokohta on. Joo, pumeruksessa ja kummalle puolella. Ei tarvitse tarkkaa sijaintia välttämättä tietää, koska ihan lähteestä riippuen se vähän vaihtelee, onko se. Joo, anteriorisella puolella. Siihen liittyy myös lähelle 2 muuta tosi isoa lihasta selän puolelta, mitkä ne olisi. Nämä on myös todennäköisiä tenttikysymyksiä.
latissimus dorsi, eli meidän leveä selkälihas muodostaa noin lepakon siivet tonne taakse, jossa on alhainen rasvaprosentti. Ja sitten on vielä kolmas, joka osallistuu myös levonvetoon esimerkiksi, aika vahva lihas. Onko Teres Mayer? Se on Teres Mayer, erittäin hyvä. Jatketaan, no mennään niin pectoralis majoreista. No, jos tuon kiinnityskohan tietää, niin pystyy ehkä aika hyvin hahmottaa, mihinkä liikkeisiin se kykenee. Mutta sen funktiot, no voidaan me vähän niitä käydä läpi. Jos meillä on pectoralis major, joka kiinnittyy täältä tänne, niin mihinkäs liikkeisiin se pystyy olkanivelen tasolla. Muun muassa tähän liikkeeseen. Jos suullisessa tentissä näytetään tämmöinen liike olkanivelen osalta, mitä te sanotte? Tää voi ehkä hämmentää sun sama liike, kun me mentäisiin alhaalta ylös, kun että me mennään täältä lateraalisesti, mediaalisesti. Joo, olkanivelen fleksio olisi kyseessä. Eli sama homma on, mennäänkö me näin suuntaan vai sitten mennäänkö me alhaalta ylös. Sen lisäksi, jos se on tossa, niin kyllähän se osallistuu esimerkiksi olkanivelen sisärotaatio ainakin näin hatista ajatellen. Ehkä myös adduktio. Joo, ihan varmasti osallistuu myös adduktio, jos mietitään, että kiinnittyy tonne, niin kyllähän se lähentää myös. Mutta tota kautta noita voi vähän päätellä isommin. No sitten mennään ehkä selän puolelle. Siellä on varmaan 7 tai 8 lihasta, jotka kannattaisi osata. Ja sitten siellä on yksi faskia, joka kannattaa osata, että sehän on tää thoracolumbar fascia, joka on tässä meillä alapuolella. Mutta selän lihaksista me käytiin läpi. Mä olen siis just... Mitä kävi? Uhrauksia. Piirsin thoracolumbar fascian sitten. Me mainittiin jo latissimus dorsi selän lihaksista. Mitäs muita selän lihaksia me tiedetään? Serratus posterior. Joo. 2 osaa. Ylempi ja alempi, joo. Trapezius, joo. Se on ainakin tärkeitä. Levator scapula, joo. Rhomboides major ja minor. Se tuli, joo. Erector spinae, se käytiin jo aikaisemmin. Siinä on aika hyvin. No jos me käydään lapaluun liikkeet, se on kans yksi todennäköinen tenttikysymys, sitä kautta ne tulee lopulta. Jos me katsotaan täältä lavan liikkeitä, niin meillä löytyy retraktio. Mitä se tarkoitti lavan liikkeiden osalta? Mihin suuntaan liikutaan? Liikkuu lavat. Tapahtuu tämmönen liike. Tekee suuren osan työstä. Joo, rhomboideus major minor on aiheuttaa retraktiota, eli lähentää lapoja lähemmäs keskipistettä. Mikäs sitten olisi esimerkiksi sen vastaliike protraktio, mikä lihas pystyisi siihen, eli käytännössä tämmöinen liike. Onko se erotus anterior? Joo, hyvä. Eli etumainen sahalihas, joka kiinnittyy tänne kylkiluihin. Serratus anterior, eli täällä yleensä näkyy, jos on alhainen rasvaprosentti, niin esimerkiksi jos sä teet normaalia punnerosta, niin serratus anterior ylläpitää sitä asentoa, tai jos sä nyrkkeilet jotain kohti, niin siinä pääsee serratus anterior töihin. Okei, no sitten meillä on lisäksi elevaatio ja depressio, jotka liittyy kans. Eli mä olisin suomenta, eli protraktio tarkoitti lapojen loitannusta. Sen lisäksi meillä on elevaatio ja depressio, mitä ne tarkoitti lapojen liikkeen puolesta. Elevaatio tarkoittaa tätä. Yes. Ja depressio. Joo. Mikäs olisi ylöspäin menevää? Mikäs lihas voisi mahdollistaa meidän lapojen ylöspäin menemisen? Levator scapula, ja nimestä pystyy aika lailla päätellä, että se mahdollistaa sen. Entäs sitten? Joo, trapezius on siitä mielenkiintoinen lihas, että nyt mä piirrän. Mut mä veikkaan, että tässä mä voi mennä liikaa vielä ehkä. Mut siis ajatuksena on se, että se jaetaan yleensä anatomiassa niinku 3, niin se näyttää ihan kammottavalta. Mä en yritä selittää. Joo, mä selitän. Se jaetaan sen takia yleensä 3 osaa, että kun se lihassyyt menee niin
eri suuntiin, jolloin se kykenee aika moneen eri liikkeeseen itsessään. Ja sen takia trapezius osallistuu aika moneen eri liikesuuntaan. Ja sitä pitää ehkä katsoa enemmänkin niin kuin anatomian kirjasta, että sitä ymmärtää, että mihin kaikkeen se osallistuu. Mutta yleensähän lihakset on nimenomaan, syyt menee vaan tiettyyn suuntaan, mutta trapezius on semmoinen, joka on aika sateenkaari sen puolesta, miten lihassyyt ne toimii. Joo, vatsalihaksista. No sit myös, ei niin olennainen lavan liikkeen puolesta, sehän pystyy myös kiertymään pikkusen se lapa. Et jos haluaa lavan liikkeeseen enemmän perehtyä, niin sit sieltä löytyy myös lapaa kiertäviä lihaksia. Mutta jos osaa tunnistaa elevaation, depressio ja retraktio, protraktio, niin on tosi pitkällä. Sen jälkeen kiertää kalvosimet varmaan. Taitaa on pakko osata. Piirtää sen lapaluun, jos osaisin. En yritä ehkä. Mä piirrän spiinan tohon. Siinä on meidän spiinaskapula. Niin sen yläpuolella, mikä kiertää kalvosimista kiinnittyy sieltä. Supraspinatus, yes. Mikä sen origo on? Ja kummalta puolelta se lähtee, jos me ajatellaan lapaluut? Lähteekö se posterioriselta vai anterioriselta puolelta? Joo, posterioriselta puolelta. Ja sen pääfunktio on? Joo, kyllä. Se oli ensimmäinen 15 astetta. Joo, kyllä. Eli ensimmäinen 15 astetta tarkoittaa tältä alapuolelta. Ja toki se voi päätellä taas siitä, että mistä se taas kiinnittyy täältä, kun se menee tuosta päältä. Niin jos tää lyhenee tässä, niin sehän tekee tätä liikettä. Okei, sitten meillä on joku veijari tää alapuolella, joka on päävaikuttajalihas. Sitten meillä on täällä toinen. Mitkäs noin? Ollaan taas samalla puolella lapaluuta. Eli posteriorisella puolella. Spiina alapuolella. Joo, ja sekin kiinnittymiskohta, mistä lähtee origo. Siinä oli oma ossa infraspina. Yes, spiina alapuolella oleva kuoppa. Ja sitten tää oli käytännössä, mikä sen funktio oli? Se on myös lateraali. Joo, ulkokiertäjä, lateraalrotaatio. Ja silloin synergistinä, eli myös tekee samaa funktioa joku kolmas lihas sen alapuolella. Teres minor, hyvä. Ja sitten meillä on yksi lihas, kun me käännetään tää lapaluu toistepäin. En piirrä mitään. Meidän anteriorisella puolella lapaluuta. Mikäs siellä on? Subscapularis. Nimestä voi päätellä, että sub niin viittaa sen lapaluun toiselle puolelle. Eli jos se lähtee lava etupuolelta ja kiinnittyy humerukseen, niin mitähän se liikettä se mahdollistaa? Mediaalirotaatio. Joo, mediaalirotaatio eli sisäkierto. Täältä kun tullaan, niin sisäkierto. Tai vastaavasti, jos me laitetaan toi tonne taakse, niin tääkin on sisäkiertoa. Hyvä. Noin kannattaa osata ainakin. Siis tää on myös sisäkiertoa, kun me käännetään tää käsi tonne ruumiin. Et jos me tästä voitaisiin jatkaa sisäkiertoa, niin sehän jatkaisi vielä sitä. Hyvä. Ja no ai niin totta. Mitäs me tehdään kiertäjä kalvosimilla? Miksi ne oli tärkeä? Joo, koska jos me verrataan vaikka lonkkaniveleen, joka on myös pallonivel, niin miten olkanivel eroaa lonkkanivelestä rakenteen puolesta? Oliko se kuppi pienempi? Joo. Sitten se vaatii ne vahvat lihakset ja muut siihen ympärille, että se pysyy sen kupissa. Joo, kyllä. Onko se ne jänteet, kun ne ligamenteja niin vahvoisia? Kyllä mä sanoisin, että näinkin on, koska lonkkanivelen ympärillä olevat ligamentit on kaikista vahvimpia, niin varmasti myös se. Mutta enemmänkin se, jos katsoo sitä kuvaa, niin lonkkamaljassahan se on paljon syvemmällä itse se kokonaisuus siinä, missä olkapäässä se on paljon vapaammin irtoamassa. Et me tarvitaan oikeasti lihaksia kanssa, näitä kuuluisia dynaamisia stabilaattoreita. Mitkäs muut lihakset meillä stabiloi sitten olkapäätä, kun kiertää kalvosimet? Deltoideus, joo. Joo. Biceps brachien pitkä pää myös. Sanotaan, että se myös stabiloi esimerkiksi olkapää. Mahtavaa. Mutta oliko silleen, että siinä olkapään kupissa ei ole semmoista
samanlaista ligamenttia siellä niinku on Niin meinaat sä siellä? reidessä femurissa. Joo, se toi Sami juuri puhui siitä, että se ei ole painoa kannattava nivel, joten ne ei tarvitse olla yhtä tiukkoja, plus sen pitää liikkua paljon vapaammin kuin femuri. Joskus pitää pystyä tehdä näin. Joo, kyllä. Okei, no nyt me eksyttiin olkaniveleen. Sieltä sama homma. Jokaisesta liikesuunnasta opettelisin ainakin yhden lihaksen. Mikäs mahdollistaa olkanivelen fleksiota esimerkiksi? Suuntaa tämä. Deltoides. No deltoides on hyvä vastaus. Jos olkanivelestä kysytään, niin vastatte deltoides on ihan sama, vaikka te ette kuuntele, niin se osallistuu kyllä siihen. Et se on hyvä. Jos ei saa deltoides sanoa missään näistä, niin mikä muu lihas osallistuu olkanivelen flexioon. Ei saa myöskään sanoa pectoralis majority, joka tuli jo. Biceps. Joo, biceps brachii osallistuu esimerkiksi flexioon. Eli esimerkiksi jos teette hauiskääntöä, niin ei tarvitse stressaa ihan liikaa siitä, että myös kyynärpäät tulee, koska se myös osallistuu nimenomaan tähän liikkeeseen itsessä. Okei, liikesuunnista ekstensio. Mikä lihas voisi olla hirveän monta vaihtoehtoa? Ei ole. Triceps brachii, joo, ja sillä kannattaa osata kans nuo kiinnityskohdat, mikä sen insertio on kädessä. Olecranon, joo, pystyy palpoida täältä. Ja kolmipäinen lihas, niin silloin 3 orikoa käytännössä. Voi opetella, jos haluaa. Mä en muista, oliko 1 vai 2 niistä päästä kiinnittyy humerukseen, mutta 1 ainakin on niinku sen glenoidin alapäässä kiinnityskohtana. En tiedä, muistatteko muita kiinnityskohtia, mutta en lähtisi. No, voi niitä opetella. 1 kiinnittyy humerukseen, Ja. sinne sitten olkapäähän 1 jonnekin kauemmas vielä. Ja mä sanoisin, että se on siinä jossain lapaluun käytännössä paikkeilla, mikä se tarkka paikka on, niin en muista ulkoa. Mutta ainakin se infraglenoid tubercle on aika yleinen kiinnittymiskohta, tai 1 niistä orikoista. Ei, meidän pitää käydä lisää näitä läpi. Olkanivelen sisäkierto on joku lihas. Mitä itsekin miettii. Joo, tiedän ehkä yhden. Sanoisin ainakin itse biceps brachii. Se tuli ekana mieleen, että pitkä pää kiinnittyy täältä tänne, niin jos tää lyhenee, niin se mahdollistaa myös tätä liikettä olkanivelessä. Ulkokierto. Toki ehkä vähän tärkeämpi pectoralis major totta kai, että kiinnittyy tuohon, niin se osallistuu myös esimerkiksi sisäkiertoon. Oliko se subscapularis? Joo, no sen me käytiinkin jo läpi, niin se esimerkiksi myös, jos miettii voimantuottoa, niin se on ehkä tulee muualta enemmän voimaa, en mene ja tiedä. Ulkokierto, joku muu kuin kiertää kalvosin. Miksi Teres Minopsi? Oliko se sisäkierto? Teres minor osallistuu kyllä ulkokiertoon, mutta se on kiertää kalvosin ja niin otetaan joku muu. Mä koitan itsekin miettiä. Onko Teres Major sit ulkokiertäjä? Sekin kiinnittyy niinku tähän etupuolelle. Nyt on vaarallisesti sitä. Niin mä sanoisin, että se olisi enemmänkin sisäkiertäjä. Onko siellä edes ulkokiertäjiä muita kuin kiertäjä kalvosin? Ihan varmasti on. No ehkä se tulee myöhemmin mieleen. Sirkumduktio. Mitä se käytännössä tarkoitti edes? Joo, pyöritetään olkapäätä. Eli siellä tapahtuu samanaikaisesti esimerkiksi abduktio, kun tapahtuu extensio, flexio, adduktio. Eli mahdollistaa sen koko mahdollistavaan pallon nivelessä. Ja siinä on aika monta lihasta silloin työskentelemässä, ei ehkä käydä sitä läpi. Adduktio, mikä olisi esimerkiksi adduktio mahdollistava lihas käyty läpi jo aikaisemmin, mutta kerrotaan ainakin 1. Pectoralis major. Joo, pectoralis major mullakin tulee ekana mieleen. Sitten taas abduktio. No sieltä tulee, tähän ehkä voi jopa sanoa deltoideuksen. Että se nyt on siellä omassa päässä ainakin ehkä päävaikuttajalihas, kun mietitään abduktio. Onko siellä joku liikesuunta, jota meillä on vielä käyty läpi? Ei, siinä käytiin kaikki läpi.
Mahtavaa. Sitten meillä on, päästään kyynärniveleen. Sen liikesuuntia. No, se on varmaan aika selkeä sarainen nivel. No, sieltä ehkä opettelisin niin kuin kaikki, jotka osallistuu tai jolla on iso voimantuotollinen rooli niin kyynärnivelen kohdistukseen. Mitäs lihaksia meiltä löytyy? Osa ollaan käyty läpi. Brachiaalis ja biceps brachii. Joo. Mitä muuta löytyy? Brachioradialis mainittiin sieltä, kyllä. Ja sitten ainakin yksi tulee mieleen. Joo, coracobrachialis. Ainakin biceps brachii ja brachialis kannattaa osata, että ne on voimantuotollista ainakin ne isoimmat. Jos me mietitään biceps brachii ja brachialiksen eroja, niin taas jos mietitään vaikka voimaharjoittelua, niin sanotaan, että hammerotteella kehitetään enemmän brachialista. Jos me mennään täysin, no itse asiassa mikäs liikesuunta tää nyt oli? Mitenköhän mä näyttäisin? Jos me käännetään käsi näin, niin mikäs liikesuunta oli kyseessä? Joo, ja sitten toiseen suuntaan supinaat. Ja tässä oli aika useakin muistisääntö. Soppakauha taisi olla ehkä se yleisin. Oliko muita, mitkä teillä toimii? Supikoira Jumalan kämmenellä. Supikoira Jumalan kämmenellä. Joo. Kunhan löytää jonkun. Tämä menee aika helposti ainakin niin kuin puhekielessä sekaisin, jos ei sitä pysähdy. Eli takaisin biceps brachioradiaalikseen, vaan brachialikseen. Niin jos mun pitää itsekin miettiä, mitä nyt tapahtuu. Nyt tapahtui pronaatio. Niin miksi brachiaalis on enemmän aktiivisena, jos me tehdään pronaatiossa hauiskääntö, eli kyynärnivelen fleksio, kuin jos me tehtäisiin sama asia anatomisessa asennossa. Miettikää brachialiksen ja biceps brachiin insertioita. Biceps brachii kiinnittyy radiukseen. Joo, just näin. Että ne kiinnittyy eri paikkoihin. Ja jos me ajatellaan, että me aiheutetaan pronaatiota, niin mitä tapahtuu biceps brachiin tolle insertiolle? Joo. Se pitenee se. Ei se lyhene. Joo. Ehkä isoin, mikä siinä on ajatuksena, on, että kun meillä on meillähän on värttinäluu täällä, ja jos meidän biceps brachii kiinnittyy tänne, jos me käännetään tämä luu ympäri, niin meidän jänne on aika epäsuotuisassa asennossa, että se pystyisi tuottaa voimaa pronaattorina, jolloin tämä brachialis, joka kiinnittyy taas ulnaan, on meidän pääasiallinen työtä tekevä lihas. Siitä ehkä pystyy muistamaan, että on myös kiinnityskohdat sen puolesta, kumpi kiinnittyy radiukseen ja kumpi kiinnittyy ulnaan. Eli sen takia esimerkiksi jos me halutaan brachialista harjoitella, joka on biceps brachii alla, niin meillä on yleensä hammerote, joka estää pikkusen biceps brachiin työtä, kun koukistetaan kättä. Suoraan me ei pronaatiossa sitä käytetä, koska silloin, mitkä lihakset kiinnittyy tänne meidän lateraalipuolelle kyynärniveltä. Joo, että silloinhan ne olisi pullonkaulana yleensä, jos meillä on tarpeeksi iso paino, niin ei tässä olisi enää mitään järkeä. Et sen takia meillä on yleensä hammerot. Tuosta ainakin itse muistan brachialis ja biceps brachii erosta. Sitten oli rappioradialis, brachioradialis. Sehän osallistuu esimerkiksi tuopinjuontiin esimerkiksi. Niin se saattaa sieltä muistaa. Ja coracobrachialis niin nimen puolesta saattaa muistaa, että sehän kiinnittyy siihen korppilisäkkeeseen. Ja mikä se latinankielinen nimi oli täällä? Processus coracoidus, joo. Niin sekin. Hetkonen. Mihinkäs se kiinnittyy? Nyt lyö tyhjää. Eikö se kiinnity tähän joku? Niin, no mä aloin just miettiä, eihän se kyynär... onko se kyynärnivel? Mielestäni se ei mene tänne. Niin, ei munkaan mene. Mä aloin miettiä, että sehän on enemmänkin olkanivelen fleksori, ei niinkään kyynärnivelen fleksori. Joo. Hyvä. No sit toki ehkä yhdet lihakset kans. Mikäs nivel meillä on tässä, joka mahdollistaa pronaatio ja supinaatio näistä niveltyypeistä? No se on totta kai tuo kiertonivel. Löytyykö meillä jotain lihaksia, yksittäinen lihas, joka osallistuu pronaatioon ja supinaatioon?
Ja musculus supinator oli ainakin. Ja siellä oli pronatoria ainakin useampi. Ja pronator teres tulee ainakin itsellä mieleen. Mutta osaa yhden ehkä lihaksen, niin sit se on taas ihan hyvä sen puolesta. No sit meillä jää niveltyypeistä ainakin. No käydään ranteessa itse asiassa eka vielä. Koska meillä on käyty radiaali- ja ulnaarideviaatiot läpi. Niin mihinkäs radiaali- ja ulnaarideviaatio tai minkä näköistä liikettä se aiheuttaa? Ja mä heilutan kameralle kanssa. Eli ulnaarisuunnan deviaatio tarkoittaa sitä, että me mennään ulnan suuntaan tänne. Ja radiaalideviaatio tarkoittaa radiaalisuuntaan tänne. Se on ehkä vähän tämmönen harvinaisempi liikesuunta noista. No, me ei ole puhuttu yhtään satulanivelistä. Missä meillä on elimistössä esimerkiksi satulanivel? Peukalossa. Joo. No sit ainakin itse hämmentää se, että sit meillä on myös tämmönen munanivel ja ellipsoidaalinen nivel. Niin missäs meillä on semmonen? Mulla tulee ekana mieleen tää MCP, eli käytännössä tää sormen MCP, metacarpal phalangeal nivel. Ja sit mä mietin, että okei, no hetkinen. Näähän pystyy molemmat samankaltaisiin liikkeisiin, mikä näillä on erona. Niin mä koitin löytää kirjallisuus. Näillä ei ihan liikaa oikeastaan eroa, satulanivel munanivel. Mutta satulanivel taisi pystyy vähän laajempaa liikelaajuuteen kuin itse munanivel. Ja miten taas munanivel eroaa tuosta pallonivelestä, niin sehän ei me pystytä pyörittämään niinku akselinsa ympäri itsessään. Näillä on kaksi liikeakselia, missä ne pystyy liikkumaan itsessään suhteessa palloniveleen. Satulanivelillä on 6 akselia. 6 akselia? Mitä tarkoittaa sitten 6? Näin, ja sitten tuosta keskeltä 1 liikesuunta. No meillä on ainakin, en tiedä meneekö toi määritelmän mukaan. En mäkään. Joo. Mun mielestä mä muistan joku semmosen kuvan. Joo. Ehkä vaan muistan väärin. No joo. Ehkä kumminkin oli kuinka monta akselia tahansa, niin nämä oli muna- ja satulanivellä aika lähellä toisiaan. Mutta niihinkin jos osaa yhdistää yksittäisen osan elimistöä, niin pääsee jo aika pitkälle. Sitten me ollaan jo todella pitkällä. Me päästään meidän kuvan pariin jälleen. Ranteen luut, ne kannattaa opetella. Jos me palpoidaan tuolta nuuskakuopasta, niin lähdetään siitä vaikka liikkeelle. Eli toi tuolla, mikäs on veneluu itsessään latinaksi. Joo, scapoideum. Voidaan ottaa taas aina pieni hiljaisuus, niin jokainen kerkee käymään päässään läpi, että mikähän se voisi olla. Sitten jos me mennään tonne käytännössä tänne päin enemmän meidän veneluusta, niin mikä siellä tulee seuraavaksi vastaan? Os lunatum, joo. Sitten on tosi kauniisti piirretty. Otetaan toi käytännössä, joka pystyy palpoida suoraan täältä, niin pinnallisempi näin päin. Mikä luku sieltä tulee? Jonka tunnette sormessa. Joo, os pisiforme. Ja sen alapuolella, jos meillä on käsi näin päin, niin mikä siellä on sen jälkeen? Eli tää kyseinen kaveri täällä. Joo, os triquetrum, hyvä. Sen jälkeen me mennään tänne. Nää ei pidä ihan sijainnin puolesta paikkaansa, mutta jos me mennään täältä suunnasta tänne päin, niin siinä kohtaa se pitää aika hyvin paikkaansa. Mikäs meillä olisi heti ensimmäinen täällä? Käytännössä mediaalipuolella. Hamattum. Joo, hyvä. Os hamattum. Sen jälkeen hamattumin vieressä, eli käytännössä keskellä mä jopa sanoisin. Joo, capitatum, os capitatum. Sen jälkeen meillä on 2 vähän samanlaista nimeä. Eli mikäs olisi tossa? Joo, os trapezoideum. Ja silloin meillä jää viimeiseksi trapezium. Joo. Jos muistan jostain 6 vuoden takaa yhden muistisäännön vieläkin. Varmaan ensimmäinen, mikä tulee Googlessa vastaan, jos kirjoittaa, jos ei noita jotenkin muista, on some flowers try positions
No niin, melkein muistin tämän. That they can't handle. Eli näiden ensimmäiset kirjaimet aina viittaa yksittäiseen luuhun. Scaphoideum, lunatum, triquetrum, pisiforme. Sitten se varmaan hyppää, missä se mun kuvaa? Ei se tuolla. Sitten se hyppää tolle puolelle. Trapezium, trapezoideum ja sitten tulee capitatum ja hamitum. Et sieltä ne voi kans muistaa. Mut noi kannattaa opetella. Niin no joo, jatkuuhan ne luut vielä siellä, niitä ei piirretty. Eli vastaavasti tuolla on 5. Mitäs noin eros metatarsaleista, mitkä ne oli kädessä nimeltään? Metakarppa. Joo. Ja sitten meillä on useampi nivel vielä sormessa. Niin milläs nimellä noin menee? Siinä oli proximaali, media ja distal. Joo. Eli falankseja sen mukaan, että missä kohtaa ollaan. Sen lisäksi varmaan lopputentissä voidaan puhua näistä nivelten nimistä, ei ehkä tässä. Kumpi se on pippi ja kumpi dippi niveliä. Joo. Eli dippi olisi toi ja pippi olisi toi. Mahtavaa. Niillä noin todennäköisesti voidaan kysyä. Nimistä noin. Proximal interphalangeal ja distal interphalangeal. Joo, tuosta etumaisesta nimestä tai kirjaimesta pystyt käytännössä päättelemään, että kummin päin noin menee. Distal nää proximal. Hyvä kyssäri. Ranteen liikesuunnat, ollaanko me ne käyty läpi? Ei. Vähän ollaan radiaali- ja ulnaarideviaatioita käyty läpi, mutta sitten pystyy myös ranteen ojennukseen ja flexioon. Ainakin osaisin sen, että kummalta puolelta ne just kiinnittyy, jos ei sen kummemmin halua käsivarren lihaksia käydä suoraan läpi. Eli meillä oli tenniskyynärpää, joka kiinnittyy, tai kummalle puolelle tulee kipu tenniskyynärpäässä. Joo, eli esimerkiksi tennislyönnin rystylyönti, siinä kuormittuu aika paljon nimenomaan nämä ojentajat, eli olisi täällä lateraalipuolella. Ja sitten golfkyynärpää, no jäljellä on enää 1 koukistajat. En ole golfaaja, niin en osaa sanoa. Ehkä varmaan siellä koukistetaan jossain määrin rannetta, josta se nimi tulee. Mutta siitä ainakin itse muistaa, että tenniksen rystylyönti, niin sieltä löytyy nämä ranteen ojentajat, kiinnittymiskohdat. Ranteen muita liikesuuntia. Radiaali- ja ulnaarideviaatio me käytiin läpi. Pystyykö se johonkin muuhun liikesuuntaan? Ei mun mielestä. Sitten on se nämä lopuista niveltymissä ainakin yksi esimerkki, mutta mehän käytiin ne ehkä läpi. No mutta käydään nopeasti ainakin läpi. Sadanen nivel, mikä olisi? Polvi, pallonivel. Olkapää, tasonivel. On varmaan joo. Joo, käden luissa saattaa olla kans. Itellä tulee just se fasettinivel ehkä ekana mieleen. Sitten mä mietin SI-nivel, se on ainakin jäykkä liitos itsessään. Et sekin saattaisi olla, mutta ainakin fasettinivel on varma valinta, jos pitää yksi valita. Satulanivel. Se oli peukussa, joo. Sitten ellipsoidaan munanivel. Mulla oli ainakin tää MCP siis, eli toi metacarpal phalangeal. On varmaan muitakin. Ja sitten kiertonivel. 2 paikkaa tulee ainakin mieleen. Joo, ja missä muualla me pystytään kiertämään. Mahdollistaa ehkä, että me voidaan... Ei mun mielestä. En ole varma. Mutta ainakin mahdollistaa se, että me voidaan katsoa ikkunaa tästä. Se aksikseen ja Joo, siellä on ainakin kiertonivel kanssa. Se on ihan kiva, että me voidaan kääntää päälle. Siinä olisi ehkä niinku tärkeimmät asiat. Mulla on myös toi lista, että nämä asiat, mitä me käytiin läpi, että ne on boldattuna, niin mitkä ainakin kannattaa osata. Niin riittää suulliseen tenttiin sanoisin. Me jätetään varmaan tähän tällä kertaa, mutta jatketaan sitten. Ai niin. Mitä? Lopetetaan. Joo. Tää oli